Suomessa, kaukaisessa kylässä, asui nuori poika nimeltä Eero. Hän oli aina kiinnostunut tarinoista suurista suomalaisista ja erityisesti Väinämöisestä. Eeron isoisä kertoi hänelle, että Väinämöinen oli soittanut kanteletta, joka lumoisi kaikki. Eeron päätti, että hän haluaisi seurata isoisän jalanjäljissä ja tulla suureksi muusikoksi. Hän vietti päiviään harjoitellen kanteleensa kanssa ja keräten tarinoita vanhemmilta ihmisiltä kylässä. Eeron tarinoiden myötä kylä alkoi kukoistaa. Vuosien myötä Eerosta tuli tunnettu muusikko ja hän piti konsertteja ympäri maailmaa. Hänen musiikkinsa yhdisti sukupolvia ja toi esille suomalaista kulttuuria. Eerosta tuli elävä legenda ja hänen tarinansa innoitti seuraavia sukupolvia tavoittelemaan unelmiaan.